Huhhuh. Nyt ollaan töistä takas, mut... Nyt mä tulin tähän autoon. Tää on ollut auringossa koko päivä. Tää on ihan törkeen kuumus. Hyi että... Niinku... Se aamuisin on ihan tosi kylmää. Mut... Niin, tai silleen joku vähän pikkas pakkasti joutuu skrabaamaan noin ikkunat. Mut sit päivällä, niin tiiäks niinku... Sit täällä on niinku... Täällä on joku 20 astetta, täällä on auringosta ihan sauna. Et niinku nyt tää tosi isot lämpötila vaan siellä on kyllä oikeesti, et aamulla ja ne pitää olla täysillä lämpimää ja nyt päivällä pitää olla täysillä kylmää. No mut joo, tänään ois selkäpäivä. Tänään ois selkäpäivä ja mä oon aika innoissaan tämän päivän selkäpäivästä. Ei sillä, mä ehkä ajatellut, että mä teen kyllä mitään silleen niin ihmeellistä. Niin kuin eilen mä tein viime vähän tonne. Ja laitetaan kohde, kun pääsee taas noin risteyksistä. No niin. Ja no niin, pistää takaisin. Mun putosi tuli puhelin ja sit mä painoin vahingossa sen video pois päältä. No joo, nyt on päästä risteyksestä pois. Niin, eli kun viime kerralla mulla oli selkäpäivä, niin mä tein Seal Rosea vähän, mitäs mä tein? Mä tein Meadows Rosea kanssa ja Pulldownia. Mä tein vähän kaikkea erikoista. Okay. No Pulldownia ei siellä niin erikoista ikä, mutta mulle se on mä yleensä leukoin nykyään aika paljon. Mutta tänään palataan taas siihen perus. Tai silleen perus. Ja tuo tekee varmaan no varmaan saadinkin leukoi 2 sarjaa, paitsi jos on varattu, niin sit ei. Mutta leukoi 2 sarjaa, sit 2 sarjaa low rows, sit... Mitä mä tekisin 5? Mä en tiedä silleen... Sopis silleen suht hyvin, että mä tekisin jonkun... back extensioni, mut mä en tiedä tarvis, mut onko sille oikeesti niin tarpeellinen lihas treenata. No silleen niinku... Selälihakset silleen... Lätsä ja keskiselkä totta kai pitää treenaa. Sit ylätrapsei, upper traps, niin tai niinku, koska no keskiselkä niinku keskitrapsi, mut niinku trapsi niinku tää osa, niin mä en tiedä, niin ei tarvii suoraan treenata. Ja sille jos no kasvaa, niin ne ei niinku oikeastaan oo niin hyödyllisiä, koska niinku, et se on parempi, että ne ei oo niinku ylikehittyneet silleen, että niinku se on sellainen lihas, mitä niinku, no mä teen välillä huvivuosi, mutta ei oo semmoinen mitä tarvii. Ja mulla on semmoinen ja ne tuntuu kun mä teen lähtöreenissä, mä teen huonon silleen väliin siinä ylhäällä jääks. Kyllä se vähän siitä tuntuu. Ei kyllä kuuluis, mut no joo, kyllä se vähän. Niin jääks niinku ei ne tarvii suoraan treenaamista, kyllä se on vähän kaikesta. Mut joo. Et trapsit ei ehkä oo semmonen, mutta backissa se silleen niinku niitä kyllä kannattaa treenaa, mutta kannattaa sitä pelkkänä. Koska niinku mä teen deadliftia, mä teen RDLia. Ja no joo, no oikeastaan ne 2, mutta niin mä teen niitä molempia. Tarviiks mun oikeesti tehdä niitä? Mä teen 2 sarjaa molempia. Ja ne on tosi, ainakin molemmat on tosi paljon tuolla alaselällä. Tai ne tuntuu molemmat siellä tosi paljon. Et silleen, mä teen molempia, no ehkä 2-4 kertaa viikossa. 2 kertaa alaselkä viikossa, ne on kyllä ihan todellakin riittävästi. Et sinänsä, kyllä sitä vois 1 tai 2 sarjaa tehdä joskus, mutta mä tein viime kerralla alaselkää ei todellakaan, mä en tekee sitä tänään. Joten mitä mä voisin tehdä? Mä tein viimeistä, tai mä tein nyt 4 semmoista niinku raskasta liikestä. Mä en... Ups. Oho. Se olikin vihreä vaan, mä katsoin, että se oli punainen. No sen täytyy olla toisinpäin. Se on parempi sen, että hidastaa vihreässä valossa kuin punaisessa valossa. No joo. Niin. Ja se mä olin puhumassa. Niin mä teen niinku 4 semmoista raskaampaa sarjaa. Niinku leukoi 2 ja low rows ei varmaan siinä low row masinassa. Tai sit mä teen siinä toisessa masinassa, mikä niinku tässä silleen niinku enemmän ylös. Jompikumpi, ei oo niin tarkka kumpi se niistä on. Mut mä mietin, että mä voisin ehkä tehdä jonkun kevyemmän liikkeen. Mä tykkään tehdä backstageja, mutta ne ei oo niin hyödyllisiä kuitenkaan. Ehkä pullover. Mä voisin tehdä pulloverin, mut sit mä teen niinku silleen dropsetisia. Koska no, ne ei oo oikein. Siellä saa dropsetit, ne ei oo niinku
niin hyviä, tai silleen, on kaikki tutkimuksia silleen, niinku, että niille ne ei oikeasti tee niin iso ero, että jos sä menet failureen, niin se olisi sama, tai siinä on joku 5% eroa, että niinku failures ja dropsetissä, niin siinä ei ole oikeasti hirveät eroa. No joo, ja sit se niinku sä väsyt siihen enemmän normisarjassa, mut sit kuinka paljon se enemmän sä väsyt siihen, kyllä varmaan jonkun verran, mut niinku kuinka paljon silleen, onko se nyt niin paha, että jos sä vähän enemmän sit väsyt, ja silleen mä teen jos mä teen yhden semmosen, niin siinä väsymisellä ei vaikuta mitään. Jos mä teisin kaikki saada dropsettina, ehkä siinä kohtaa alkaisi vaikuttamaankin. Mahtuu menemään tuosta toi. Joo, hyvä. Jos mä tekisin kaikki saada dropsettina, sit siinä voisi olla joku ero. Mutta jos mä teen yhden pulloverin muutenkin, se on niinku tosi kevyt. Mun mielestä sopii siihen hyvin. Tai semmoset kaikki semmoset tosi kevyet liikkeet, joku laterais. Siinä mä tykkään tää pulloverin laterais on niinku ne kaksi, missä mä tykkään tehdä dropsetteja. En oikeastaan muussa, mutta joku laterais tai pulloverit tai hauikset vaikka niin, tai jotain silleen, niin niissä mun mielestä ne toimii hyvin, koska ne ei valmiiksikaan niin väsytä oikeastaan ollenkaan. Tai joku forkut, nekin on syväisiä, mutta mä en ole tehnyt niissä hirveästi. Mut niinku, niin ne vois olla tosi hyvät oikeastaan, koska joo, sä väsyt sit lisää, mut niinku, jos sä teet latereisissa, niin et sä valmiiksikaan väsy sit ollenkaan. Et se on niin kevyt liike, et ei sille pitäisi olla, ei se vaikuta mitään. Tai silleen, se on tosi pieni ero. Jos sä teet deadliftis dropsettei, aivan eri asia. en ite tekis kyllä. Sit mä ymmärrän, että se alkaisi väsyttää, mut niinku semmoisessa valmiiksi kevyessä liikkeessä niinku vaitaisin että se vaikuttaisi enemmän siihen, että se väsyttäisi paljon enemmän. Raskaissa liikkeessä en tekis, koska sit siihen voisi vaan tehdä sitä uudestaan ja se olisi parempi kaksi kertaa. Mutta jos on kevyessä, ei sillä väsymisellä ole mitään väliä. Niin pullover, mä voisin tehdä siihen. Se voisi olla oikeastaan hyvä tänään. Mä voisin alkaa tekemään niitä joskus. Mä tein nimenomaan lateräisaskaan, niin mitä pulloverikin mä tein ennen tosi paljon, ja lateräisaskaan mä tein melkein aina dropsetteja. Mut viime aikaa mä en oo tehnyt sitä. Mä oon tehnyt yhden normisarjan ja sitten pari dropsetteja, en montaa kuitenkaan, en mä tee kaikki tehnyt. Ja mä teen kaksi sarjaa dropsetteja. Mut mä voisin alkaa tekemään niitä joskus taas. Ne vois olla aika hyvin. Mut joo, mites muuta treeni näyttää? Nyt selkä aika selkeä, mitä mä tulisin tekee. Toivottavasti mä saisin tehty tolle mitä mä pläänitin. Koska toi kuulostaa aika pläänit. Hauiksi mulla ei oo mitään plääniä vielä silleen. Mä tein kevyesti viime kerran. Niin mä voisin tehdä nyt raskaammin. Mut mulla on niin monta vaihtoehtoa. Hetkonen. Mitä mietin? Jos mä tekisin siinä pull downissa, vedän tuohon eteen. Et tiiäks jos mä vedän sen hauiksen sen eteen, niin se toimii hauisliikkeen, mut se toimis kans selkään. Mut sit mä tekisin 6 sarjaa selkää. Tai ei, mä tekisin 7 sarjaa selkää. Se on ehkä vähän liikaa. Toi on semmonen toinen plan. Jos mä en tee pullovereja, toi on niinku mun plan 2. Sitten mä teen hauikset kans siinä samalla. Et se on niinku semmonen, jos mä en tee pullovereja, toi on mun tokaplääni. Mut ehkä sua eka plääni mä voisin tehdä siitä hauismasina tai siitä paispukylmasina. Siinä on semmonen tango ja sit se vaan vedetään sulle. Se on, mun mielestä se on paljon kivempi kuin se toinen, missä on niinku semmoset 2 pidikettä, missä otan kiinni. Mun mielestä ne ei oo niin kivoja. Kyllä se niinku, tai mä en tiedä, se on oikeesti masinasta kiinni. Mutta se toinen on semmonen tosi yksinkertainen. Siinä on semmonen tyyny tai mikä pehmusti juttu, niin missä kädet ja sit sä vaan vedät tulleen noin. Mut sit se toinen, se pehmusti on silleen vähän alaspäin ja sit se pitää asetella silleen paljon enemmän. Niin se toinen on niinku yksinkertaisempi ja sit se on vähän, siinä pitää vähän silleen. Siinä ei kyllä mene samalla tavalla niinku se niinku vaikeus siitä. Silleen, niinku, se raskaus tuntuu niinku eri tavalla. Tai silleen, niinku, se on silleen,
samanlainen kuin siinä toisessa. Ja toisessa niinku, se muuttuu silleen vähän siinä mukaan, että se on ehkä vähän parempi. Mut mä, ja muutenkin se menee vaan, se menee 85, mutta se ei oikeesti ole 85 millään. Et mä oon se full stack -kättyssi, mutta se ei todellakaan oikeesti ole niin painoa, se on joku varmaan ehkä 40. En tiedä, ainakin alle puolet siitä, koska se on paljon helpompi kuin se luulis, mut niinku mä teen varmaan se toisessa, se toinen on niinku toinen ääripää, se on niinku siinä 40 kiloa, niin se on enemmän kuin 40 kiloa tuntuu, että se toisessa 80 on sama kuin siinä toisessa joku 30 tai jotain. Et siinä on niinku, se on tosi iso ero niiden välillä. Ja okei, mä tulin ihan kohta selviämään, mutta riidelty varmaan sama kuin aina. Ehkä 300 niitä, mutta tulee varmaan olemaan ihan vaan normi siinä kaapelimasinassa näitä, mitä mä teen aina. En tällä kertaa aina ajatellut tehdä nyt käsipainoilla. En mä taida, joo. Katsotaan, jos mulla on semmonen fiesta, nyt tekis kyllä mieli tehdä, niin nyt tekis niin paljon mieli, niin ehkä siinä kohtaa, mutta näin näkymin ei tule tapahtumaan. No, nyt tulee salin pihalle, niin kohta nähdään mitä tapahtuu. No niin, nyt ollaan salilta takas. Oli aika hyvä, oli kyllä tosi hyvä. Tänään oli tosi hyvä selkäpäivä. Aloitin leuvoja. Mä tein 2 viitosen levyllä. Tai no, ei, mä tein 2 levyllä ja 5 levyllä, mut kuitenkin. Niin mä sain 1 repi enemmän kuin viimeksi. Mä sain viimeksi 6, nyt mä sain 7. Silleen ihan jees. Tai silleen hyvä. Se on parempi kuitenkin viimeksi, niin kyllä jotain edistys on tehty. Mutta silleen mun formi on ollut vähän huonompi silleen. Tai silleen normaali, ennen kuin mä menin niinku tähän niinku tohon asti, niin mä niinku tehdään niinku tohon asti. Et se on niinku ennen silmiä. Se tanko, että ensi kerralla voisin kyllä tehdä 20. No nyt sellaista formia vähän takaisin. Koska niinku mä laskin sen repiksi. Tai itse asiassa joo, mä sain kyllä tänään 8 reppiä. Mut se vika oli semmonen, että se meni tohon asti. Niin se ei jos se menisi silmien kohdalla, niin en mä laske sitä siinä kohtaa. Mut silleen, se oli niinku semmonen puolikas. Ja silleen 7,5, mut niinku en mä laske sitä vikaa. Se oli niinku, mä haluan ensi kerralla tehdä silleen kunnon paremmalla formilla, niin ensi kerralla tuun kyllä tekemään pikkasen kevyemmällä leuat. Sitten sen jälkeen se low road machine, niin se ei ollut vapaa tänään. Mikä oli, no, mä sanoinkin, että mun toinen pläni oli se, missä menettiin ylemmäs. Se oli aika hyvä, silleen. Se oli niinku silleen, teki hommansa. Ei oikeastaan hirveästi mitään erityistä siitä. Se oli niinku hyvä sarja, mut se ei ollut silleen niinku joo. Se oli vaan hyvä sarja, silleen aika raskas, aika hyvä, tosi hyvä. Sillä tänään oli semmonen niinku, tänään oli hyvä treeni. Tänään oli semmonen tosi silleen, jos mä niinku tekisin, jos mun kaikki selkätreenit olisi jonkinlaisia, niinku jonkun tasoisia, niin tää olisi niinku semmonen, että tää olisi ihan hyvä taso. Mä voisin, jos mä mun lopputreenit olisi niinku tällaisia, niin se voisi olla aika hyvä. Silleen niinku, kyllä musta tuntuu, että mä aktivoitin lihaslikasvua aika hyvin tunkaa. Mut joo, mut sit mä tein noita yhden noita pullovereja. Ne oli kyllä hauskoja. Ne oli hauskoja sarja. Se oli hauska sarja. Mä tein silleen, että mä normaalisti mä en tekis full stackia siinä pullover-masinassa. Meillä on semmonen masina. Meillä on niinku, siellä salilla on semmonen masina. Se mä teen joko silleen kaapelin kaa. Mä en tee niin useasti. Tai semmonen masina. Se on tosi hyvä, koska vetää tossa noin ylhäältä tekee tohon noin. Niin mä tein sillä niin mä tein sillä yhden sarjan. Mä en yleensä tekis full stackia, mutta tänään kun mä en tee niin paljon reppejä sillä isolla, niin mä pistän sen full stackia. Mä tein joku 5 reppiä sillä. Ja sitten mä laskin tohon 6-5. No melkein puolen tuntin painosta pois, se ei oo suoraan 6-5, niin ei se numero oikeastaan mitään väliä, kun ei se kuitenkaan oikeesti meinaa 6-5. Mut kuitenkin mä laskin siihen puoleen väliin ja tein sillä yhden semmosen kunnon puristen lapun, niin se oli kyllä siis se tuli tosi paljon kyllä sellaisen oikeesti, se oli niinku tosi raskas sarja. Ja sillä tuli tosi hyvä pumppi, sit mä tein pumppi tosi hyvä, että se oli kyllä se oli aika hyvä ja silleen,
musta pidemmistä sarjoista niin niinku, se kerää paljon enemmän niinku vertateeksi noita lihaksia, sit niitä tuntuu, että jos oli täydet, mutta toi oli just semmonen, mikä tuntui semmonen. Siinä tein hauiksi, siinä on tosi hyvä sarja, se niinku yksi parhaimpia sarjoja ikin teeksi sillä hauikses. Niinku, mä tein siellä Masialle, mä tein 40, se oli aika hyvä, mutta se oli kunnon puristus koko matka sille, tullut tosi paljon, se oli niinku se oli hyvä sarja kyllä oikeesti. Mä tein niitä 2, mutta se oli unohtanut koko ajan, että ai niin mun pitää tehdä noita breikkialaisia forkkuja, toi. No joo, no kyllä varmaan kaikki tietää mikä breikkialas on. Niin mä tein breikkialaisia yhden, sama liike, sama masina. Mutta ei vetä tälleen, vaan me niinku tälleen. Niinku käsi toisinpäin sit niinku tässä näin tälleen. Niin se oli niinku, mä tein semmosen muutoksen. Mut joo, muuten samanlainen. Ja se oli hyvä. Ja sit mä tein noita Red Deltit. No Red Deltit nyt oli niinku ekstra semmonen niinku tylsä silleen, että ei siellä oo mitään ihmeessä, vaan niinku ne oli kovin sarjoa, mut ne on aika tylsiä. Niinku se on tosi kevyt, siellä ei tapahdu mitään, se vaan silleen ehkä mä voisin ensi kerran tehdä jotain vähän kiinnostavampaa, mut se on semmonen niinku se on loppuun kiva tehdä jotain semmoista, mikä ei oo niin silleen tarvii panostaa niin paljon. Koska se on kevyt, se on kiva silleen lopussa tehdä silleen niinku vähän niinku mikä se onkaan silleen antaa vähän se niinku intensiteetin laskea silleen niinku kun muut sarjat on tosi rankkoja silleen ihan täysin. Mutta se on kiva silleen, siinä on tehty kovaa silleen ilmauta, että niinku tarvii niinku kunnon puhista ja muuta. Et se oli aika hyvä. Mitäs seuraavaksi? Seuraavaksi menen kotiin. Safkaan. Toivottavasti jotain hyvää ruokaa. Ei tarvitse olla hyvää ruokaa, mutta toivottavasti löytyisi jääkaapista jotain, missä olisi paljon ruokaa. Se olisi hyvä. Sieltä taisi olla jotain pastaa, mutta en tiedä. No joo, saa nähdä.